6, 2 minuuttia. Ajassa 1.11, pelaaja numero 29, Michael Bernen, syy, koukkaaminen. Plus täysilukuinen. Plus jatkaa hölmöilyä. 2 minuuttia ajassa 4.54. Pelaaja numero 7, Niko Uhtanen, syy, ryntääminen. Thank you.
6, täysilukuinen. Täysilukuinen. Thank you.
sisäministeri ensimmäisen erän tahti viidestä peliminuuttia. Käynnissä ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti. IFK jäähy 2 minuuttia ajassa 20.34. Pelaajan numero 36 Samu Bergman, syy poikea vailla. Plussin aloitusmaali. Maalintekijänä pelaaja numero 5, Kaius Forssell, syöttäjä 27, Valtteri Tallitie sekä pelaaja numero 17, Tere Alonen. Maali tehtiin ajassa 22.12. Hey!
pystyy 2-0 johtona ja se 24-01 maalintekijänä pelaaja on myös 20 Lari Osti, syöttäjä 19 Petteri Nurmi sekä pelaaja numero 11 Ville Hieti. IFK 2 minuuttia ajassa 27.48, pelaajalle numero 14, Kalle Ervasti, syy kampitus. Thank you.
IFK on täysilukuinen. IFK jäähyminen ajassa 32.42, 2 minuuttia pelaajalle numero 36, Samu Bergman, syy, poikittainen haja. Thank you.
IFK täysilukuinen. Otetaan muutamia rangaistuksia ajassa 36-17. IFK pelaaja numero 18, Joonas Parviainen. Uusilta pelaaja numero 9, Veiti Väisänen. Kummatkin syy väkivaltaisuus. Toisen erään kaksi viimeistä peliminuuttia. Ja samalla joukkuetta tasalukuisen.
Flussi. IFK 2 minuuttia ajassa 45.17. Rangaistu pelaaja numero 16, liikaa pelaajia jäällä.
Plus neljäs maali. Ajassa 46-47. Maalintekijä Pelarunen 20. Lari Osti. Syöttäjä 29. Vaikkulu Perden. IFK 2 minuuttia ajassa 48-28. Rangaistu pelaaja numero 18 Joonas Parviainen, syy kuntoville. IFK täysilukuinen. Thank you.
IFK kaventaa pelin 2-4, maalintekijä. Pelaaja numero 5, Henrik Tasavuori, syöttäjänä numero 16, Tommi Tyskä, maalintehtiin ajassa 52-34. Samassa ajassa jaettiin muutamia rangaistuksia. Plusin pelaajalle numero 9, Veeti Väisänen, 2 minuuttia väkivaltaisuus. IFK:lta tanssiin lähti mukaan, pelaaja numero 16, Tommi Tyskä. Joukkueet tasalukuiset. Rangaistus ajassa 57.05, 2 minuuttia, pelaaja numero 5, Henrik Tasavuori, syy kiinni pitäminen.
käynnistyy pelin 25 peliminuuttia. Samalla käynnistyy ottelun viimeinen peliminuutti. Thank you.